Mennään tuohon dokumenttiin ja sieltä Muammar tulee. Voi olla, että Jenni tulee myös, mutta Muammar. Siellä on 4 osaa. Puheminen, kirjoittaminen, Joo. puhe, ymmärtäminen, sitten lukeminen. Joo, siellä on. Ongelma on aina lukeminen. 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 Joo. En tiedä, miksi on aina vähän vaikea. En tiedä. Niin, joo. Mutta sä kuitenkin, jos sä esimerkiksi kirjoitat ihan hyvin ja sä puhut ihan hyvin, tai sitten ymmärrät kuuntelua ihan hyvin, se voi olla, että sä et tarvitse tekstiä. Eli jos saat muista, koska 2 tai 3/3 riittää siihen, että sä saat sen hyvän testin. Ei tarvitse saada kaikista 3, jos on oikea kombinaatio, niin nee. Se voi riittää. Muammar, tervetuloa mukaan. Sä kuuntelet autossa. Ei häiritä Muammaria, aja turvallisesti siellä, mutta me mennään nyt Susanin kanssa testaamaan. Täällä on uutta materiaalia. Meillä on tulossa uusi kirja, niin mä haluan vähän testata ja kiva, kun mä sain sinut mukaan tähän testaamaan. Eli siellä YKI-testissä, puhumisen testissä, siellä on 4 tyyppisiä tehtäviä. Ja siellä on aina dialogeja ja sitten siellä on aina, katsotaan, täällä on vielä erityyppisiä tehtäviä, tuossa on monta dialogia. Sitten siellä on tällaisia situaatiotehtäviä, tilannetehtäviä, nopeasti reagoit ja siellä on kertominen ja sitten siellä on mielipide. Niin me voidaan mennä nyt siinä järjestyksessä, me voidaan testata vähän kaikista joku. Ja se puhumisen testi alkaa normaalisti tällä kertomisella, tai se alkaa aina kertomisella. Ja kertomisen tehtävä, mä voin laittaa tämän vähän isommaksi, niin sä näet sen paremmin. Mulla on tässä 3 varianttia. Ja mä valitsen tästä nyt sinulle yhden. Sä voisit puhua tuosta A-tehtävästä, eli luonnossa liikkuminen. Nyt kun katsot tätä, ymmärrätkö kaikki sanat? Kuinka usein luonnossa? Joo, minä ymmärrän. Miten sinä liikkuu? Joo. Ja joo. Suomessa, joo, sitten matkailu, joo, Suomessa, joo. Joo. Joo, ja ei oteta kaikkia, eli siellä YKI-testissäkin siellä, tai normaalisti siellä on vain 1, ei ole varianttia, mutta et puhu tästä, et puhu B:stä, et puhu C:stä, puhut vain A:sta. Jos eli, se pitää välitse yksi, joo, mikä joo, joo. Ja nyt sinä valitset tämän A:n. Miten liikut luonnossa, kuinka usein, missä paikoissa ja miksi sinä menet luontoon? Eli puhut vain tästä. Ja nyt mä laitan tämän dokumentin vähän pienemmäksi tänne, jos toi tehtävä on ok. Ja puhut siis luonnossa liikkumisesta ja mä annan sinulle nyt aikaa 1,5 minuuttia ja vain siis tämä A. Niin Susan, kerro mulle, miten sä liikut luonnossa ja kuinka usein. Ole hyvä. Nyt mä laitan sulle myös täältä. Haluan olla varma. Linnossa on environment, onko?
No kyllä joo, nature. Ja nature, joo, niin. Joo. Kuinka usein? No, niin, miten sinä liikut lunassa ja kuinka usein? Joo. Millaisia paikoissa kaunit? Niin, miten sinä liikut? Joo, minä tukaan, mikä runa ja miten minä liikut? Ja minä aina liikene, onko? Liikene ulos, koska luona on kaunis ja ei mene usein, koska on Suomessa. Mm-hmm. Koska jos on saa, minä tukaan mene ulos paljon, koska on luona on tosi kaunita, siellä on vihreä puita. Ja monia inset ulos ja aina halua metsässä koska metsässä on lämmin kesällä ja tosi kuva ja ei ole haluan kauan metsässä, koska on kaunis ja siellä ei ole eläniä. Mm-hmm. Niin. Ja joo, haluan kauan metsässä, koska siellä ei ole eläniä ja se on tosi kaunis. Siksi minä ajattelen, luona on tosi kaunis ja terveisiä ihmiselle. Se on, se voi sanoa vaikka, että se tuo terveyttä ihmisille. Joo, niin. Se tuo terveyttä ihmisille. Hyvä. Nyt sulla meni se 1,5 minuuttia. Oho. Ja se on myös ykitestissä se aika, mitä sä saat puhua tässä tehtävässä. Sä kerrot, että sä tykkäät liikkua luonnossa ja sä menet ulos, koska luonto on kaunis. Mm-hmm. Mutta oliko niin, että en mene ulos usein, niinkö? Niin. Koska mä luulen, että sä tarkoitit, että en mene ulos usein, koska sää ei aina ole hyvä. Joo, ei aina ole hyvä. Siksi minä aina haluan kauan metsässä kesällä. Joo. Joo, eli mä tykkään mennä ulos, kun on kaunista, kun puut ovat vihreät ja siellä on myös paljon ihmisiä ulkona ja on lämmintä kesällä. Kun sä sanot, että metsässä ei ole eläimiä, niin sä varmaan ajattelet, että on turvallista. No niin. On turvallista olla siellä ja siellä on tulee terveyttä, kun sä liikut metsässä. Se on terveellinen asia liikkua metsässä. No niin. Joo. Susan, kuinka usein sä normaalisti käyt metsässä? Kesällä jos on kesällä menee kaunisella 3 kertaa viikossa. Okei, joo. Mä käyn metsässä kesällä noin 3 kertaa viikossa. Hyvä. Ja sä kerroit, että sä tykkäät... Luonto on kaunis ja sitten siellä on vihreät puut, mutta onko siellä joku erikoinen paikka? Tykkäätkö sä käydä järven rannalla? Tai... Joo, järven rannalla, koska järvellä on aina tosi kuva. Aha. Mutta Suomessa siellä on melkein joka paikassa siellä on puita, se on aina vihreä. Joo,
joka paikassa on puita, eli se on ihan on helppo löytää joku hyvä paikka. Joo. No sitten sä vielä et vastannut kysymykseen, että miksi sä lähdet luontoon? Vai... Minä lähden luontoon, koska on terveistä ihmiselle. Koska siinä on haijattelu jumpaa, kaveriminen on hyvä. Hyvä. Kun sä kävelet ja niin kuin vaikka treenaat tai harjoittelet, kun sä kävelet, treenaat, se esimerkiksi pitää sinut hyvässä kunnossa. No niin. Eli sun kunto on silloin hyvä. Joo. Okei, no se oli ensimmäinen tehtävä ja nyt mä tyhjennän täältä tämän tehtävän ja mennään tuonne ihan alkuun. Ja otetaan täältä yksi dialogi ja mä avaan tämän sinulle nyt. Sillä tavalla, että sä näet tästä hyvin, niin voit katsoa, tässä on vanha mummo. Sä olet metsässä ja sä tapaat vanhan mummon. Ja nyt sun pitäisi katsoa siinä ensin, ymmärrätkö kaikki sanat. Niin me tehdään tämä dialogi sillä tavalla, että minä olen mummo ja sinä keskustelet mun kanssa. Mm-hmm. Anteeksi, haluan kysyä, jos sinä vastaat tämä osa, onko aina tarina, esimerkiksi nyt tapaat vanha naisen, kysymys on jo kirjattunut siellä, sinä nyt tämä, esimerkiksi tämä haeto, nyt on, minä tiedän, on teema on vanha nainen. Joo. Onko sama kuin on ukitesti, siellä on aina teema ennen sitten sinä vasta. Normaalisti kyllä, joo. Siellä on aina se situaatio, missä tämä dialogi tapahtuu. Mulla on nyt tässä dokumentissa on tämä mummo. Sitten täällä on kodin lähellä on nähty vaarallinen eläin, susi, ja sinä puhut naapurin kanssa. Esimerkiksi siellä on aina joku sellainen situaatio, joku tilanne, missä sitten keskustelet. Ja se siellä lukee aina alussa. Eli sun täytyy tarkasti katsoa. Nyt. Minä aina mikä on himmittelin Wanda, missä sinä osaa teema sitten, miten pitää vastata. Niin, tietää, joo. Niin. Nämä on tosi samantyyppisiä tehtäviä. Tämä on niinku task type, tämä on niinku tehtävätyyppi. Ja siellä aina alussa on selitys, explanation selitys. Mikä tilanne se on ja roolit. Eli nyt mä olen mummo ja sä olet sinä. Eli sinä voit olla sinä itse, mutta mummo haluaa tietää sinun kotimaan luonnosta ja ilmastosta. Tiedätkö luonto ja ilmasto, mitä ovat? Joo. Joo. Eli luonto ja ilmasto. Ja täällä sulla on aina 20 sekuntia tai 10 sekuntia aikaa vastata kysymykseen. Tuolla vähän enemmän. Sinä kerrot myös sun kotimaan vuoden ajoista, kesä, talvi, syksy, kevät. Ja sitten sun pitää reagoida, mitä minä sanon. Sun täytyy reagoida ja sitten sun täytyy lopettaa keskustelu sopivasti. Oh, okay. No, kun on ukitestiä studio,
Mun kanssa sinä kuulee studiossa sitten minä vasta, jos on kyllä. On, on niin. Kyllä, niin. Kyllä, joo. Eli siellä sitten sä kuulet sieltä. MP3:lta tulee vasta sopiva mummon repliikit ja sinä vastaat. No niin, niin. Joo. Vähän samannäköinen kuin tämä nyt. No niin. Joo. Okei. Aloitetaanko? Joo. Kylläpäs on ilmoja pidellyt. Millainen sää on tänään? Tänään sää on kuumaa ja tosi kaunis, koska siellä on hyvä aurinkopaista. No niin, niin. Semmoista se on. Mistä sinä olet kotoisin? Joo, oma kotoisin on Ugandasta. Niinhän se olikin. Millainen sää siellä Ugandassa on tähän aikaan vuodesta? Ugandan sää on kuuma aina koko ajan, koska Ugandassa vuoden aika on kaksi vuoden aika. Ja on satavettä ja aurinkopaista ja aina kuuma koko ajan. Vai niin? No onko siellä talvea ollenkaan? Semmoista kylmää talvea niin kuin täällä? Ei ole. Ugandassa ei ole. Ei ole talvea, koska Ugandassa on ala tropika ja on aina kuuma, siellä ei ole tarvilla. Vai sillä tavalla, vaan kai se ilmastonmuutos täälläkin vaikuttaa niin, että talvella on vain vesisadetta ja mustaa. Näkyykö ilmastonmuutos sinun kotimaassa? Joo, mun kotimaassa on. Anteeksi, en muista. Climate change. Joo, aina muuta, koska sitä voin herää aamulla, kun on satavettä ja ilalla ei ole. Mutta on kaikki jäädä kuuma koko ajan, koska on asteita on aina 20 välissä 27 astetta. Niin. No on se hyvä, että minäkin tästä kohta lähden ja teen tilaa nuoremmille. On hyvä idea, jos ajattelee, on mahdollista. Jo vain, mutta oli kiva jutella. Nähdään taas. Kiitos, nähdään. No niin, hyvä. Kiitos, Susan. Joo, oliko vaikea vastata kysymyksiin vai oliko helppo? Ei vaikea. Ei vaikea, mutta ajattelen, mulla on idea, minä ajattelen, on sopiva. Mutta minä ajattelen, että okitesti, jos ihmiset puhuu, mikä on puhukieli, en osaa tosi hyvin jotain sanaa. Joo, joo. Minä olen hommannut opettajat aina, kieliopettajat, suomen opettajat aina puhuu selkosuomea. On helppo osaaminen, kun on sinä tulee ehkä tuossa tai ihmiset kanssa, no, on vähän, ja ihmiset puhuu nopeasti. No, aina nopeasti. Ei sama on kirjoittaminen kieli on koulu. Ei sama. Joo, joo. Niin. Ja se on varmasti siinä ykitestissä on se vaikea asia, että koska siellä se puhe on normaalia puhetta, että siinä on tavallisesti
No nyt tässä dialogissa, nyt sä näet minun repliikit. Eli Oho. Mä sanoin tässä, että kylläpä se on taas ilmoja pidellyt. Tämä on sellainen fraasi, ihan puhekielen fraasi. Mutta sä kuulit sieltä, että millainen sää on tänään. Niin sä reagoit ihan oikealla tavalla, vaikka ajattelen, että et ehkä ymmärtänyt 100% fraasia. Mm-hmm. Ja tässä dialogissa se on tosi hyvä siksi, että jos sä löydät sieltä sen pääidean, niin sä osaat reagoida oikealla tavalla. Eli yksi taito on myös se, että sä voit... you can bear it that you don't understand each word. Of course, yeah. Eli se on tärkeää myös. Ja sä reagoit tosi hyvin. Sun vastaukset oli tosi hyviä, vaikka et ymmärtänyt kaikkia. Niin. Ja myös tässä. Niin, semmoista se on. Joo. Mistä sä olitkaan kotoisin? Sä vastasit ihan oikein. Mä olen kotoisin Ugandasta. Mm-hmm. Ja niinhän se olikin. Nyt minä muistan. Niinhän se olikin. Millainen sää siellä on tähän aikaan vuodesta? Millainen sää Ugandassa on tähän aikaan vuodesta? Sitten sä kerroit. Joo. Vai niin? Onko siellä talvea? Semmoista kylmää talvea. Ja sä kerrot, ei siellä ole samanlaista kylmää. Sitten mummo sanoi, että vai sillä tavalla. Tämä on vähän sama. Aijaa. Oh, niin. Ja tämä oli vaikea. Ilmastonmuutos. Climate change. Oh, climate change. Joo. Joo. Eli mummo sanoo, että ilmastonmuutos vaikuttaa niin, että talvella sataa vettä ja on mustaa. Ja sitten mummo kysyy sinulta, että näkyykö ilmastonmuutos sinun kotimaassa? Mm-hmm. Joo. Tähän sä vastasit, mutta sä tarvitsit vähän apua siinä, että sitten voit vastata, mutta ykitestissä, jos sä et ymmärrä joka sanaa, niin yritä vastata kuitenkin. No, sitten tässä on, no niin, on se hyvä, että minäkin tästä, koska mummo on vanha, hän sanoo, että minä kuolen nopeasti ja sitten tulee tilaa nuoremmille ihmisille, niin sitten Oi. Siihen... Minun henkilö on eri täällä. Joo, sä voit ehkä, sä sanoit jotakin, että no niin, hyvä tai jotakin sellaista, mutta tuossa voi ihan hyvin sanoa, että no ei nyt vielä, että kaikki hyvin ja sinulla on vielä monta vuotta aikaa. Mm-hmm. No niin. Ja sitten oli kiva jutella, nähdään taas. Okei. Joo, mutta minä ajattelen, että ihan hyvin meni keskustelu, eli siinä ei tarvitse ykitestissäkään osata ihan 100% kaikkea, ei tarvitse 100% ymmärtää kaikkea, vaan tärkeää, että siinä on se flow, että sun keskustelu menee eteenpäin. No niin. Joo, hyvä. Oksana, tervetuloa mukaan. Haluatko puhua? Moi, Oksana. Haluatko sinä puhua myös? Oksanalla ei olekaan mikrofonia nyt, kun mä katson tuolla, niin voi olla, että ei. Mulla on osa ongelmia. En tiedä, milloin pitää kautta esimerkiksi terveitä tai terveisiä. Ahaa, että missä paikassa sanotaan? Joo, no, siellä on esimerkiksi se,
sanoja, kun esimerkiksi kun on. Hän on terve, niin hän on terveisiä. En tiedä, minun sitä kautta sijainen terveisiä. Minä aina en tiedä, milloin pitää kautta, minkälainen tilanne pitää kautta jotain sanoa. Esimerkiksi vaikeita. Ahaa, että niinku, missä paikassa on niinku vaikka vaikeaa ja sitten vaikeita. Mm-hmm. Joo, eli nämä erilaiset muodot. No, nyt se on aika iso juttu selittää kokonaan, mutta me voidaan katsoa esimerkit tästä. Jos vaikka on sana terve, niin jos esimerkiksi ihminen ei ole sairas, joo. Silloin miten sä sanot vaikka joku nimi ja sitten kerro minulle, miten sä sanot, että joku ystävä on, ei ole sairas, hän on tämä. Hän on terveissä. Niin. Hän on terve. Terve. Joo, terve. Eli vaikka Tiina on terve. Mutta tämä terveellinen, niin tämä ei ole koskaan ihminen, vaan se on ruoka esimerkiksi. Joo, eli se on niinku healthy. Ja tämä on esimerkiksi ruoka, tai sitten sä kerroit tuossa, että metsässä kun sä kävelet, niin se on terveellinen tapa, mutta normaalisti mä sanon vaikka, että salaatti. Tai, mitä on ihmisen mois on englanniksi on terveellinen? Joo, voi mutta sanoa, se, he's healthy. Kyllä, joo, mutta suomeksi se ei mene ihan samalla tavalla. Eli onko joku ruoka, mikä on terveellinen? No niin. Sano joku terveellinen ruoka. Niin. Mikä on sun mielestä? Terveellinen ruoka, minä ajattelin ehkä vihanneis. Joo. Maisi. Joo. Ja voi sanoa, että vihannekset ovat terveellisiä, mutta maissi on terveellinen, jos yksi kappale. Vihannekset ovat terveellisiä. Niin, nyt minä olen nyt osa. Joo, ja noi on niin kuin paljon. Joo. Ja sitten, kun sä kirjoitat jonkun viestin, sä kirjoitat siihen loppuun terveisin, Susan. Kaikki tulee samasta sanasta, mutta ne on vaan niitä erilaisia formeja, siellä erilaisia muotoja. Mm. Mutta sanat muuttuu tosi paljon. No niin. Joo, no mutta se on yksi pieni esimerkki, että niitä esimerkkejä on aika paljon, mutta me ei tänään varmasti voida ihan hirveän paljon niitä ottaa, mutta otetaan vaikka täältä. Nyt on reagointitehtävät, eli nyt tässä tehtävätyypissä sun pitää nopeasti katsoa tämä tehtävä ja sitten pitää puhua. Ja nyt sä voit katsoa tämän numero 1. Olet muuttanut ja sinulla on paljon erilaisia roskia. Soita kaatopaikalle ja puhu, mitä jätettä, mitä roskia sulla on ja miten toimit. Ymmärrätkö tämän numero 1? Joo, mitä on jätet ja miten toimit. Niin, minä ehkä uutan 1. Joo. Eli sä muutit. Mä huomaan, Muammar, että sä ehkä voit puhua. Sano, jos voit. Terve. Anteeksi, siellä on.
Joo, mä voin, jos Muammar, sä olet nyt paremmassa paikassa ja et aja autolla, niin voit ottaa numero 2 kohta. Joo, mutta Susan, sä voit aloittaa. Olet muuttanut ja sulla on paljon roskia ja nyt sä soitat minulle. Joo. Mä olen kaatopaikalla. No niin. Kerro. Terve. Hei, olin Susan tässä. Oh, minä ajattelin sinä vasta sitten minä... Joo, tämä ei ole dialogi. Oh, voit jatkaa. Reagoisi, ei, okei, okay. Niin. Joo. Terve, olen Susan tässä. Minä asun harakastia, mutta minä nyt haluan muuta kaupunki. Minä nyt menee Petosella. Mutta mulla on paljon roskati ja haluan tiedä, jos on mahdollista sinä tuli ja ota tämä roskata pois. Olisiko mahdollista hakea roskat? Niin. Roskat pois. Joo. Eli mä olen muuttanut ja menen nyt Petoselle ja mulla on tosi paljon roskia. Olisiko mahdollista hakea mun roskat pois? Joo, okei, hyvä, kiitos. Hyvä. No niin, Muammar, haluatko ottaa seuraava? Pystytkö puhumaan? Olitään. Kiitos. No niin, joo. Sä olet nyt tuolla kansallispuistossa. Muistatko, mikä on kansallispuisto? Anteeksi. National Park. Kyllä. Sua vastaan, towards, tulee ryhmä ja he pitää tosi kovaa meteliä ja paljon roskia metsään. Mitä sä sanot heille? Joo. Hei miehen. Lonto on puhdasta. Älä heitä liikaa metsään. Älä heitä asiaa tai liikaa metsään. Pitää puhdasta ja kaunis, koska jos ilma ei hova, tervi muus ei hova. On tärkeää meidän terveydelle, että metsä on puhdas ja kaunis. Hyvä. Älä heitä roskia tai likaa metsää. Pitää tai täytyy. Täytyy pitää metsä puhtaana ja kauniina. Joo, okei, hyvä, kiitos. Haluatko Queen tulla mukaan? Haluatko puhua? Sulla on mikrofoni kiinni. Ja, moi, mä haluan moi. Puhua. Moi. Tervetuloa. Kiitos, olen myöhässä. Joo, ei haittaa mitään. Sä olet nähnyt jonkun erikoisen eläimen, kun sä menet töihin. Joo. Ja nyt sä kerrot asiasta työkaverille, sä kerrot meille. Okei. Mitä sanot? Tarvitsenko kuvata se eläimi? No ehkä, jos sä et tiedä, mikä eläin se on. Kerro, minkä näköinen se oli. Okei. Okay. Moi. Näin tänään, kun matkaa toihin, joku erikoista eläimiä, joka en ikinä nähnyt. Se on ihan kaunis, pitkä tukka, joka on kihara. Ja se näkyy ihan pehmoista,
Ja kun man kun mä se isoja haluan niin kun yritän keskittää, mikä mä voin kerron. Mitä sä haluaisit tehdä? Haluatko sä syödä vai haluatko ottaa kotiin? Haluan leikitä sen kanssa. Leikki. Se juoksuu heti pois, mutta se on ihan kilti näköinen eläimiä, joka on erikoista. Ja se on tuuma, kihara, paksu hiukset ja se juoksee ihan fiksua ja juoksee ihan nopeasti. Joo. Mikähän eläis oikein? En tiedä. Musta pantteri ehkä. En tiedä. No niin. Hyvä. Joo, eli mä näin jonkun erikoisen eläimen, jota mä en ole ikinä nähnyt. Sillä oli pitkä, tumma kihara, karva. Ihmisellä on tukka, mutta sitten jos on eläin, niin tavallisesti me sanotaan, että se on karva. Eli sillä karva. Oli pitkä karva. Okei. Joo, ja se näytti pehmoiselta. Mä haluaisin leikkiä sen kanssa, mutta se juoksi pois. Niin. Joo, okei, selvä. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. No sit Susan, sulle tulee toi numero 4, niin on kuuma kesäpäivä ja sä katsot, että parkkipaikalla on koira autossa ja koira voi olla, että se lähettää paljon siellä ja sillä sä katsot, että ei ole hyvä olla, niin mitä sä sanot? Siellä on joku nainen tai mies sen auton vieressä. Jos on, hei, ei ole oikein lähden takaisin koira, koska on nyt on tosi kuuma, koira ei jaksa jäädä tässä paikka. On tosi hyvä, jos menee kaverikoiran kanssa ulos. Mm. Kävelemään. Joo, eli ei ole oikein jättää koiraa autoon. Ei ole hyvä pitää koiraa autossa, koska on tosi kuuma. Koira ei voi hyvin siellä autossa. Mm. Joo. Selvä, hyvä. No, Muammar, sä olet uimarannalla, jossa on paljon muita ihmisiä, mutta mä muistan, että tämä oli vähän sama sulla. Sä näet vedessä käärmeen. Mitä sä sanot? Oh, käärmeen vedessä, okei. Okay. Joo, kyllä. Joo, okei. Okay. Ja paljon ihmisiä. Hei miehet. Käärme ei ole varkollinen. Älä pelkää. Mutta älä lähellä tai lähestä sitä. Älä mene lähelle. Hän si oi vedessä ja mene vain kotiin. Varo pitämään sitä kädessä. Mm. Älä voi sanoa, että älä ottaa. Älä ottaa sitä kädessä. Käteen. Joo. Okay. Käteen, joo. Hyvä. Kiitos. Käärme ei ole myrkyllinen, älä pelkää. Älä mene lähelle sitä. Se menee vain kotiin ja älä ota sitä käteen. Se on hyvä. Kiitos. Ja sitten otetaan vielä Queen sulle. Onko väliä, mikä näistä? Haluatko sä numero 6 vai 7? Okei. Okay. On kuiva kesä. Kaksi okay. pientä poikaa leikkii tulitikuilla metsän reunassa. Mitä niin. heille? Hei pojat, älä leiki
älä leiki tulitikille kanssa, koska se voi polttaa meidän messa ja polttaa teilläkin myös. Se on ihan vaarallista. Älä leiki sen pois. Heitä sen pois nyt. Se on vaarallista. Joo, heitä tikku pois, mutta toivottavasti se ei pala se tikku, jos ne heittää sen pois. Heitä tikku pois. Joo. Älä leiki tulitikuilla, tai voi sanoa myös älä leiki tulella. Tulella. Joo, se voi polttaa metsän, se voi polttaa myös sinut. Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten vielä ihan viimeinen tehtävä meillä on vielä. Katsotaas, joo, mulla on täällä 3 mielipidettä. Ja nyt tavallisesti voi valita, eli sä voit nytkin tänään valita tästä, minkä näistä mielipiteistä sä haluat puhua. Täällä on ilmastonmuutos, siihen ei reagoida tarpeeksi paljon. Lasten olisi hyvä olla ulkona lisää enemmän koulussa. Ja sitten onko parempi kaupunki vai maalla. Nyt Susan, jos sä aloitat, niin minkä näistä sä voisit, mistä haluaisit puhua vähän aikaa? Onko Susan, sulla on mikrofoni kiinni? Voitko puhua? Anteeksi. No niin, no niin. Joo. Se kaupungissa vai maalla? Joo, kaupungissa vai maalla. Ja nyt, koska tämä on mielipide, opinion, niin siinä on tärkeää, että siinä tulee niitä fraaseja, että minun mielestä minusta, mä ajattelen, että, ja niin edespäin. Niin. Ole hyvä, kerro sun mielipide, kaupungissa vai maalla. Mä ajattelin, että kaupungissa on parempi, koska on parempi asuminen, koska kaupungissa on erilaista palvelusta. Esimerkiksi koulu, kauppa ja terveysasema. Ja aina, jos aina haluaa jotain kaupungissa on tosi helppo kuin on maapaikka. Ja minä ajattelen, millainen asuminen olisi ekologisesti parasta. Minä ajattelen, rivitarissa on parasta, koska kun asuu kaupungissa, rivitarissa on parasta, koska siellä ei ole monia ihmiset kuin on kerrostalo. Ja viimeinen, millaisia ihmisiä sopii massistua? Oho, en ymmärrä tämä sopimaseutu. Joo, millainen ihminen voi asua maalla, countryside? Millaiset ihmiset tykkäävät? Niin. Joo, millaiset ihmiset, niin. Minä ajattelen, maseutu olisi sopiva, jos sinut ei ole paljon asioita joka päivä. Esimerkiksi menee tuohin. Maara on tosi paras, jos sinulla on monia eläniä esimerkiksi. Joo. Ja, mutta minä ajattelen, ihmiset asuu kaupunki
ovat ihmiset menee kouluun, menee tuohin, sairaalaan, koska on kaupunki on aina kiri. Se pitää olla kiri, jos haluaa asua kaupungissa. Ihmiset, jotka tarvitsevat palveluja, kuten sairaalat esimerkiksi. Joo. Eli voisitko sä itse asua maalla? Ei tukan paljon. Joo, eli kaupungissa on erilaisia palveluja, koulut, kaupat, terveysasema ja on myös helppo tavata muita ihmisiä, niin sä voit sanoa vielä lopuksi tähän esimerkiksi, että mä itse asun mieluummin kaupungissa. Tiedätkö, mitä tarkoittaa mieluummin? Joo. Joo. Mä itse asun mieluummin kaupungissa. Hyvä. Kiitos, Susan. Ja haluatko Muammar kertoa mielipiteen? Joo. Joo. Mikä? ABC. Helma. Ilmastonmuutos, joo. Ymmärrätkö kaikki sanat? Tarvitsetko apua? Ilmasto. Toi on hyvä tehtävä, mutta se ei ole helppo. Joo. Joo, ilmastonmuutos. Miten? Ilmasto on tärkeä aihe. Ja vaikuttaa. Elämään. Meidän on työskentelivät yhdessä, työskentelivät yhdessä suoliksimme maalama. Se on niin globaali. Joo. Lämpötila on noussut 2 astetta. Lumi sula. Linnut muutavat ja eläimet muutavat. Ihmiset eivät tiedä minä minä. Meidän pitäisi vähentää kautta auton esimerkiksi ja kautta pyörällä ja aina. Kyllä. Koska se on tärkeä aihe. Okay. Kyllä, joo. Eli se ilmasto on tärkeä ja sitten voi ehkä sanoa myös ajankohtainen, eli se on niin kuin actual ajankohtainen, tärkeä ajankohtainen aihe ja se vaikuttaa meidän kaikkien elämään. Sä sanoit vaikean lauseen. Sä sanoit, että meidän on tehtävä työtä yhdessä suojellaksemme maailmaa, mutta se on aika, se struktuuri on sellainen, että puhekielessä on helpompi sanoa, että voimme suojella maailmaa. Meidän on tehtävä työtä yhdessä, että me suojelemme maailmaa. Se on vähän
helpompi puheessa sanoa, vähän nopeampi sanoa näin. Ja sä kerrot, että lämpötila on noussut 2 astetta. Lumi sulaa erityisesti arktisilla alueilla. Linnut muuttaa, eläimet muuttaa. Sitten voi sanoa, että jotkut eläimet kuolevat sukupuuttoon. Ja se ehkä eläimet, se missä, mitä eläimiä on eri paikoissa, niin se muuttuu. Eläinstruktuuri tai se millaisia eläimiä eri paikoissa on, se muuttuu. Mutta osa kuolee sukupuuttoon. Koko laji menee pois. Ihmiset ei tiedä. Tai mitä Muammar sä tarkoitat tässä, että mitä ihmiset eivät tiedä? En tiedä. Ihmiset en tiedä, mitä voisi tehdä vai? Jää, mitä tehdä, mitä... esimerkiksi lennot ja eläimet muutavat, okei. Mutta ihmiset vaikea muutavat ja sitten en tiedä, mitä tehdä. Joo, ihmisten on vaikea muuttaa tapojaan, habits. Joo, vaikea muuttaa. Joo. Ihmiset eivät tiedä oikein, mitä voisi tehdä ja on vaikea muuttaa tapoja. Esimerkiksi meidän pitäisi vähentää. Joo, koska kaikki paikat vaihtavat ilmaa. Joo. Kaikki paikat. Kaikkialla ilmasto muuttuu. Joo. Kyllä, joo. Se on iso asia ja mä ajattelen, että tämä climate change, se voi olla yksi aihe, en tiedä, mutta se on niin ajankohtainen, aktuelli. Paljon nyt puhutaan siitä, tulee uusi ilmastolaki, lainsäädäntö muuttuu myös. Hyvä, kiitos. Sitten vielä Queen, sulle on yksi puheenvuoro varattu, jos... Löytyykö sulle joku sopiva mielipide? Joo. Mä voin kokeilla toi B. No niin, tulee kaikille. Joo, kaikille tulee eri. Joo, okei. Okay. Ole hyvä, kerro. Minusta olen samaa mieltä, että se on hyvä ja terveys ulkoilua ja liikkua. Lapsen ulkoilua ja liikkua. Se tekee hyvää koko keholle ja systeemiä. Mm. Mutta kun suomalaisessa, jos ilma muuttuu, esimerkiksi jos on paljon, se sataa paljon vettä tai jäässä, sitten minusta se voi olla parempi, jos ulkoilua vähentää. Koulussa tai päiväkodissa, koska se voi olla, jos on liian kylmä, se voi tulla flunssa tai jotain muuta. Mm-hmm. Mutta jos kaikki on hyvä, jos on ihan lämmin, jos on lämmin ja ilma on hyvä, se on minusta hyvä, jos lapset voi jäädä ulkona, voi ulkoilua paljon kuin mahdollista ja liikua paljon kuin mahdollista. Se on mitä mä ajattelen. Joo. Niin paljon kuin. Niin paljon kuin mahdollista. Joo, okei. Eli tuossa oli hyviä lauseita, eli mä olen samaa mieltä. On tärkeää, että lapset ulkoilee ja liikkuu. Se tekee hyvää koko keholle. Koko keho voi hyvin. Ja sit,
jos ilmasto muuttuu, tuossa voi sanoa myös ilmasto muuttuu, eli voi hyvin olla, että tulevaisuudessa Suomessa ei tule paljon lunta, ei tule paljon pakkasta, voi olla, että vain sataa vettä ja on kylmä musta talvi, niin voi olla parempi, että ulkoilua vähennetään, jos on liian kylmä. Mutta jos on lämmintä, niin se on hyvä. En tiedä, oletko Queen kuullut sellaisesta sanasta kuin karaistua? Karaistua. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, mä en tiedä, ajatellaanko, mä luulen, että Pohjoismaissa tai missä on niinku kylmä talvi, niin ihmiset ajattelevat, että mä karaistun, kun mä olen paljon ulkona ja vaikka kylmässä säässä. Eli mä karaistun, tuossa pitäisi olla R. Eli se tarkoittaa sitä, että mun keho tottuu siihen ja sitten saa vastustuskykyä. Se. Niin. Okei, joo. Eli en tiedä, onko se totta vai ei, mutta mä ajattelen, että kyllä se voi olla vähän totta, että keho tottuu ja sitten karaistuu. Eli voi vastustaa sitä säätä. Mutta toi on ihan hyvä sana, toi karaistua. Eli sun keho tottuu siihen kylmään ilmaan ja sitten sä et enää reagoi siihen niin, että tulee flunssaa. Mutta onko se karaistua sana? Onko se, voinko kautta se muilla sanoissa esimerkiksi? Onko vain niin kuin ilma ja keho juttu? Voi sanoa, että mä niin kuin saan vastustuskykyä. Kykyä, joo. Tai totun. Kun mä olen paljon vaikka kylmässä säässä. Yes. Joo. Okei. Okay. Joo, mut hei. Menettekö ilta toimiin? Kello on jo 7, niin mä päästän teidät lasten kanssa ja perheen kanssa sinne. Mut kiitos, kun tulitte, ja Susanille ja Muammarille paljon onnea. Kiitos. Lauantaina. Kiitos. Kiitos. Mari. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Taivosta. Joo, kiitos paljon. Hyvää loppuviikkoa. Moi moi. Moi moi. Moi moi.